Hei hei! Tervetuloa taas tiistaiseen Riikan tietotiistaihin. Nyt aiheena on työasuntovähennys ja työhuonevähennys. Nimet on aika lailla samanlaiset, mutta ihan eri merkitys on sitten kummallakin. Nämä on pääasiassa tehty sellaisia tai määritelty verohallinnossa sellaisiksi vähennyksiksi, että on ajateltu, että ne on palkansaajan vähennyksiä. Ja mä puhun näin nyt vähän siihen tyyliin, mitä ne on siellä verohallinnon määräyksissä. Mutta ihan lopussa otan kantaa sitten myös vähän yrittäjän kannalta tähän asiaan. Ja jos nyt yrittäjänä katsot tätä, niin aivan samalla tavalla nämä on vähennyskelpoisia sitten yrittäjälläkin. Mutta totta kai pitää muistaa, että yrittäjällä on mahdollisuus sitten laittaa myös näitä kuluja sitten kirjanpitoon ja sitä kautta verotukseen. Mutta jos mietitään sitä, että mitä vähennyksenä on, niin nämähän on tosiaan kaksi täysin eri vähennystä nimestään huolimatta. Et työhuonevähennyshän tarkoittaa sitä, että se on vähennys verotuksessa ja se miksi se on vähennys, niin se perustuu siihen, että henkilö, joka sen verotuksessaan vähentää, niin käyttää omassa asuinkäytössään olevaa asuntoa tai huoneistoa sitten siihen työn tekemiseen. Ja se voi olla toki myös ihan erillinenkin rakennus, mutta kuitenkin sellainen, mistä hän ei saa mitään erillisiä korvauksia. Ja sitten taas työasuntovähennys on sitten sellainen vähennys verotuksessa toki sekin, että jos joutuu vuokraamaan toisen asunnon sitä varten, että käy töissä, niin silloin taas siihen liittyvä vähennys on sitten työasuntovähennys. No, tämä työasuntovähennys, jos katsotaan sitä vähän tässä ensin, niin se on nimenomaan kakkosasunnosta tehtävä vähennys. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin sillä, joka sen vähennyksen tekee, niin pitää olla sitten jossakin muualla se vakituinen asunto. Että tämä on se kakkosasunto, missä tämä vähennys tehdään. Ja sitten se on sellainen, että siinä on muutamia muita määräyksiä, ja niiden kaikkien pitää sitten niin kuin mennä olla niin kuin siinä tilanteessa niin kuin voimassa, että ei voi tehdä niin, että jos vain joku on, niin sitten tämän vähennyksen ottaisi. Eli nämä edellytykset, niin se pitää olla sellainen, että sä oot vuokrannut sen työasunnon varsinaisen työpaikan sijainnin takia. Eli tarkoittaa sitä, että esimerkiksi minä kun asun Raumalla, niin jos mä nyt menisinkin sitten ihan varsinaisesti töihin vaikka Tampereelle, niin sitten mä voisin sieltä vuokrata kakkosasunnon. Mulla kuitenkin olisi tämä oma asunto täällä Raumalla, niin sitten se kakkosasunnon vuokra olisi sitten vähennyskelpoinen, ei kokonaan, mutta näillä seuraavilla rajoituksilla, mitä tulee, mutta se otettaisiin siihen huomioon. Ja se tarkoittaisi myös sitä, että se olisi mun se varsinainen työpaikka, niin mä ihan oikeasti sitten työskentelisin sitten siellä Tampereella sitten tässä tapauksessa. Eli pitää olla oikeasti semmoinen kakkosasunto, mikä on työpaikan takia sitten vuokrattu. Ei käy, jos on vaikka kesämökki, paikkakunta tai jotain muuta sellaista. Että ihan vaan sen takia on vuokrannut toisen huoneiston. No, sitten tämä pitää olla tämän huoneiston niin vuokra-asunto, työsuhdeasunto, asumisoikeusasunto tai sitten tämmöinen osaomistusasunto. Eli tätä vähennystä ei voi saada, jos se työasunto on omistusasunto. Että jos ostaa sieltä toiselta paikkakunnalta asunnon, niin sitten tätä vähennystä ei saa. Ja näissä asumisoikeus- ja näissä osaomistusjutuissakin on se, että sitten kun sitä on maksettu niin paljon, että se on periaatteessa niin kuin oma, niin sitten sitä ei voi enää sitten käyttää. Että se pitää olla vuokra, mihin sitä käytetään. No, sitten on määräyksiä siitä, että jos on perheetön tai perheellinen, että jos on perheellinen ihminen, niin pitää sitten olla se työasunto, jos se, mistä vähennetään, ja sitten pitää olla se vakituinen asunto. Ja se vakituinen asunto on sitten sellainen, että siinä asutaan puolison tai alaikäisen lapsen kanssa. Eli ei käy myöskään niin, että omistaa asunnon paikkakunnalla ja sitten pitää sitä tyhjänä tai ottaa vaikka vuokralaisia ja sitten se perhe muuttaa sinne työpaikkakunnalle mukaan, niin silloin tämä vähennys ei enää ole olemassa. Eli siellä varsinaisessa asunnossa pitää sitten asua sen perheen ja itse asustella siellä työasunnossa. No sitten jos on perheetön, niin samanaikaisesti pitää olla kaksi varsinaista työpaikkaa.
siksi, että muutenhan tavallaan ei ole mitään perustetta sille, että ei muuttaisi kokonaan sinne työpaikkakunnalle. Eli pitää olla kaksi varsinaista työpaikkaa ja molemmilla niillä paikkakunnilla olla sitten asunto. Niin toinen niistä on sitten vakituinen asunto ja toinen on tämmöinen työasunto. Ja sitten siitä, mikä katsotaan työasunnoksi, niin sen vuokran saa sitten tähän vähennykseen mukaan. Ei kokonaan, katsotaan sitä tuossa sitten myöhemmin. Eli näitä rajoituksia on vielä se, että tämä varsinainen työpaikka, minkä takia tämä asunto on sitten vuokrattu, niin 100 kilometriä pitää olla siitä vakituisesta asunnosta. Eli ajatellaan, että jos on alle 100 kilometriä, niin sitten voi reissata sen matkaan. Mutta jos on 100 kilometriä tai yli, niin sitten voi tähän vähennykseen sitten vuokrata sen toisen asunnon. Ja sitten se pitää se työasunto olla myös 100 kilometrin päässä siitä vakituisesta asunnosta. Eli molempiin pitää olla sitten 100 kilsaa vähintään. Toki enemmänkin voi olla. Ja puolisosta vaan sitten toinen. Et ajatellaan näin, että jos siellä on se vakioasunto tai vakituinen asunto, missä asutaan vaikka sen perheen kanssa, niin jos sitten tämä toinenkin puoliso löytää jonkun toiselta paikkakunnalta jonkun työpaikan, niin sitten pitää se vakituinen koti muuttaa jommankumman työpaikkakunnalle ja sitten vaan toinen saa tämän vähennyksen. Ei voi molemmat sitten käyttää. No, tämä ei ole nyt muuttunut 2019 ja 2020, niin vähennys on enintään 450 kuukaudessa. Ja ei tietenkään enempää kuin vuokra. Että jos nyt 400 eurolla saisikin jonkun kämpän, no jostain päin Suomea ehkä voisi saadakin, niin sitten se vähennys olisi 400 euroa. Eli sen vähennyksen maksimi on 450, mutta kuitenkin maksimissaan sitten sen vuokran määrä. Ja sitten tässä nyt semmoinen huomautus, että jos nyt huomaat, että 2019 olisi ollut oikeus tämmöiseen vähennykseen, mutta et ole hokannut sitä, niin nyt äkkiä sitten vaan hakemaan. Voi jälkikäteenkin sitten hakea. Tämä vähennys ilmoitetaan veroilmoituksella, eli siinä esitäytetyllä kun tulee, mutta sitten jos se on jo mennyt, se ilmoitus, että sitä ei ole täyttänyt, niin, tai sitten jos haluaa vaikka etukäteen se ilmoittaa, niin sitten tuommoinen lomake 19, missä lukee työasuntovähennys, niin siltä voi sitten sen vähentää. No, nyt 2020, niin semmoinen vinkki, että jos nyt se tuloraja on karkaamassa, eli jos on verokortti ja siellä palkkaraja on nousemassa, tai jos on ennakkoverot ja nyt näyttää, että se tulo sieltä on kovasti niin kuin karkaamassa, ja sitten sä huomaat, että sulla olisi oikeus tähän vähennykseen. Nythän kannattaa sitten nopsasti mennä sitten ilmoittamaan joko verokortille tai sitten ennakkoverotietoihin sitten tämä, että tämmöinen vähennys on oikeutettu, eli sieltä oma veron kautta vaan käy ilmoittamassa, niin silloin se pienentää sitä niin, että se veroprosentti ei sitten nousekaan niin ylös, vaikka ne tulot nyt menisikin sen tulorajan yli, kun tuleekin tämmöinen vähennys, mitä ei ole alun perin otettu huomioon. Eli tällä tavalla voidaan pikkasen tasata sitä korotuspainetta, mutta toki jos on sen jo ilmoittanut sinne, niin silloinhan ei ole enää jälkikäteen mitään ilmoitettavissa. Sitten tämä ilmoitus on semmoinen, että sen voi ilmoittaa myös etukäteen sillä tavalla tosiaan, että jos nyt tietää jo vaikka ensi vuodelle, että tämmöinen on, ja sitten haluaa, että se otetaan huomioon joko verokortissa tai sitten ennakkoverojen määrässä, niin oma veron vaan sitten ilmoittamaan. Tai sitten sen voi ilmoittaa sitten siellä, kun saa keväällä siellä sen esitäytetyn, niin vaikka vielä muuten sitä ilmoitusta tekiskään tai siinä kohtaa kokeet sitten vielä myöhemmin voi jotain tulla, niin tämän voi sinne sitten käydä ilmoittamassa. Mutta sitten kun sen seuraavana vuonna saa sen esitäytetyn ilmoituksen sieltä niin kuin valmiina, niin kannattaa tarkistaa, että se vähennys on sinne sitten myös huomioon otettu. No sitten jos mietitään taas työhuonevähennystä, eli nyt puhutaan vähän eri vähennyksestä, niin tässähän on kysymys siitä, että oma asunto on työn tekemisessä mukana, että tekee työtä siellä omassa kodissaan tai sitten on vuokrannut jonkun erillisen tilan työskentelyyn, niin oikeus on sitten vähentää siitä johtuvia kuluja. No toki pitää nyt muistaa, että jos on yrittäjä, niin nämä kuluthan on automaattisesti siitä erillisestä tilasta siellä kirjanpidossa vähennyskelpoisia, mutta nämä on myös sitten palkansaajallekin, jos on tällaisen vuokrannut. Ja työhuoneen vähennys kuuluu kuitenkin sitten näihin tulohankkimismenoihin, eli palkkatulosta saa aina 750 euroa
vähennystä per vuosi, vaikka ei olisi mitään pyytänyt. Eli toki niin, että jos ei ole saanut palkkaa enempää kuin sen vaikka 700 euroa, niin silloin vähennyksen saa vaan sitten 700 euron mukaisesti, että enempää ei saa kuin palkkatuloja on. Mutta tämä kuuluu siihen, että jos tuo vähennys jäisi alle toin 750, niin sitä ei kannata ilmoittaa, kun se sisältää se automaattinen vähennys myös sitten tämän vähennyksen. No, kaiken kaikkiaan voi vähentää näitä työhuoneesta johtuvia kuluja niin palkansaajan ominaisuudessa niin, että jos työnantaja ei ole järjestänyt tämmöistä työhuonetta ja semmoinen tarvitaan, ja nythän sitten muistatte, kun etätöitä on tehty, niin näitä varmasti saattaa olla vähän enemmänkin mitä normaalisti. Ja jos sitten muutenkin työhön liittyy sellaisia tehtäviä, mitä tehdään kotona, niin sitten huomattavasti. Täällä on sitten hetken päästä niitä euromääriä. Ja tämä on sellainen vähennys, mikä myönnetään sillä tavalla kaavamaisesti. Et siinä ei yleisesti ottaen lasketa kustannuksia, vaan se on kaavamainen vähennys sillä perusteella, paljonko niitä töitä tehdään siellä kotona. No, se kattaa se kaavamainen vähennys sitten työhuoneen sen vuokran tai vastikkeen, kalusteet, valon, sähkön, lämmön, siivouksen. Ja sitten jos tuntuu, että näitä tulee enemmän, niin silloin totta kai niin sitten kannattaa vaan kaikki laittaa ylös ja pitää vaikka jonnekin Excelin tai ruutuvihkoon siitä listaa ja sitten kulut talteen, ne kuitit. Niin silloin kun tekee tämmöisen selvityksen siitä, niin se voi olla enemmänkin, jos ne todelliset kustannukset on olleet enemmän. Mutta sitten jos haluaa päästä helpolle ja käyttää tätä kaavamaista vähennystä, niin sen määrät on sitten seuraavat. Eli 900 euroa on se suurin. Ja se tarkoittaa sitä, että työnantaja ei ole järjestänyt työhuonetta ja käyttää kuitenkin se työhuonetta pääansiotulon sitten hankkimiseksi. Esimerkiksi freelancer-toimittajat on sitten erikseen mainittu. Sanotaan, että pitää tehdä etätyöpäiviä ja ne on yli 50% kaikista työpäivistä. Nythän niitä sitten tosiaan on tullut, että katsokaa nyt tarkasti, teettekö miten paljon etätöitä, jos sieltä maaliskuusta aloitettu, niin tuleeko koko vuodessa sitten kaiken kaikkiaan yli 50% työpäivistäni tehdyksi. Ja sitten sitä voi saada myös niin, että on käytetty eri tulolähteiden tai eri tulolajien, että on ansiotuloa ja pääomatuloa molempia, niin sitten sitä voi käyttää molempiin. Eli tässä on tämmöinen esimerkki, että jos on sekä maatalouden että metsätalouden tuloja, niin tämä työhuonevähennys on sitten mahdollista myöntää sekä sitten tänne maatalouteen, että sitten puhutaan henkilökohtaisesta toiminnan tulolähteestä, eli siitä metsätaloudesta. Ja sitten taas toisaalta, jos on sekä ansio- että pääomatuloja, niin tämän työhuonevähennyksen voi saada sitten sekä siitä pääomatulon osuudesta että ansiotulosta, jos sitä on käytetty kummankin tulon hankintaan. No sitten seuraava on tämä 450, ja se tarkoittaa sitä, että käyttää tätä työhuonettaan sitten osapäiväisesti pääomatulojen tai ansiotulojen niin, tai muuten tämmöisen pysyvän huomattavan sivutulon hankkimiseksi. Ja se tarkoittaa sitten myös sitä, että enintään 50% saa olla sitten etäpäiviä. Että sitten jos niitä on yli, niin sitten mennään sinne seuraavaan siihen, eli siihen 900. Mutta silloin jos on 50% tai alle noita, niin sitten 450 saa sen vähennyksen sitten. Et varmaan ainakin jokainen, joka nyt vähänkin on etätöitä tehnyt tässä kohtaa, niin ainakin tämän sitten saattaapi saada. No sitten on tämä viimeinen vielä 225 euroa, jos käyttää satunnaisiin tämmöisiin sivutuloihin. Ja sitten jos molemmat puolisot käyttää sitten työhuonetta osapäiväisesti omien pääansiotulojensa tai pysyväisluonteisten sivutulojen hankkimiseksi, niin yhteensä puolisot saa sitten 675 euroa tätä sitten käyttää. No tässä on toki nyt muistettava, että se 750 euroa oli se, minkä saa joka tapauksessa. Eli jos näitä toivoo voivansa käyttää, näitä vähennyksiä, niin pitää olla muitakin työtulovähennyksiä, jotta näistä sitten oikeasti olisi hyötyä. Ei ole pakko olla huone, jossa asuu, että se voi olla joku siinä talossa joku erillinenkin huone, mitä sitten käytetään. Ja sitten tosiaan voi vähentää todelliset kustannukset, vuokran, vastikkeen, silloin kun se työtila on varattu yksin omaan sitä työtä varten. Siellä on vaikka yksi huone tai yksi erillinen tila, vaikka joku toinen rakennus tai toinen huoneisto siinä vieressä. Ja silloin voi vähentää sitten myös muita kuluja, tämmöisiä sähkö-,
puhtaanapito ja mahdolliset kiinteistöverot, jos vaikka omakotitalosta on kysymys tai vastaava. No sitten, mä mainitsin alussa, että kun nämä on palkansaajia varten tehtyjä tämmöisiä laskelmia, mutta nämä samat summat kyllä ja kaikki pätee ihan sitten kyllä yrittäjänäkin toimimaan. Ja totta kai, jos teillä on vaikka osakeyhtiö, niin tehän olette silloin palkansaajan asemassa tietyllä tavalla. Mutta silloin kun on yrittäjä, niin kannattaa aina miettiä sitten sellainen, että jos sulla on siellä erillinen työtila tai teet osan niistä töistä kotona, niin vähennetäänkö sitten tämmöiset laskennalliset vähennykset vai pidätkö sitten kirjaa niistä ihan niistä oikeista kuluista ja vähennetäänkö ne siellä sitten kirjanpidossa ja verotuksessa. Eli ainakin sitten jos mietitään vaikka sitä työasuntovähennystä, niin sehän on päivänselvä asia, että se kannattaa laittaa sinne kirjanpitoon se vuokra, koska silloin sen saa joka tapauksessa täysmääräisesti sitten vähentää. Mutta sitten tämä työhuonevähennys on laskennallinen, että täytyy katsoa, että tuleeko oikeat kustannukset enemmän kuin tämä laskennallinen ja onko verotuksellisesti mahdollisesti järkevämpää niin, että jos on vaikka osakeyhtiö ja nostaa ihan hyvin sieltä palkkaa, niin että jos se oma veroprosentti on yli sen yrityksen veroprosentin, niin silloin tietenkin kannattaa vähentää siellä omassa verotuksessa. Mutta sitten jos sen yrityksen veroprosentti on enemmän kuin se oma veroprosentti, niin sitten niitä kustannuksia kannattaa sitten laittaa sinne kirjanpitoon sitten. Kiitoksia. Tämä oli nyt työasunto- ja työhuonevähennyksistä. Nimellisesti tosiaan aika samoja, mutta merkityksellisesti täysin eri juttuja. Ja mä kyllä suosittelen, että jos yrittäjänä tätä asiaa mietitte, niin kysykää siellä tilitoimistosta, että he vähän laskeskelee, että kumpi on sitten teille se parempi. Sitten pitää kuitenkin muistaa, että jos saatte nyt loistoidean, että maksatte vuokraa itsellenne siitä työhuoneesta, niin katsokaa sitten veroprosentteja, että se vuokrahan on teille henkilökohtaisesti pääomatuloa, missä on huomattavasti korkeammat veroprosentit kuin sitten siellä yrityksessä välttämättä onkaan. Toki, jos te maksatte vuokraa just sen verran, mitä niitä kulujakin on, niin silloinhan teille ei tietenkään tule mitään sitten siitä niin kuin verotuksellisesti mitään maksettavaa. Mutta kaiken kaikkiaan nämä on sellaisia asioita, mitä kannattaa vähän laskeskella silloin, kun on yrittäjä. Ja sitten taas, jos olette ihan palkansaaja-asemassa, niin silloin kannattaa ilman muuta kaikki mahdolliset vähennykset sinne kirjanpitoon laittaa, kun teillähän ei ole sitten muuta vaihtoehtoa kuin sinne omaan verotukseen niitä laittaa. Ei siis kirjanpitoon, vaan verotukseen. Mutta tämmöisiä asumisesta ja työn tekemisestä asunnoissa seuraavalla viikolla me puhutaankin vähän sitten siitä, että miten se työterveys, miten se sujuu ensi viikkoon. Moi moi!